Kirkkopäivät on koko kirkon kansanjuhla, mutta myöskin valtakunnallinen kirkon työntekijöiden, johdon ja luottamushenkilöiden kokoontuminen. Olemme tietyllä tavalla puolueeton, eli emme ole minkään yksittäisen herätysliikkeen tai järjestön tapahtuma. Olemme tämmöinen yleiskirkollinen tapahtuma. Meidän tarkoitus on järjestää keskustelufoorumi eri tavalla ajatteleville, eri tavalla uskoville. Ja tämä tarkoittaa myöskin ekumeenisesti, eli kristikunnan sisällä eri kirkkokunnat on tänne tervetulleita. Mutta niin kuin täällä on nähty, niin meillä on myöskin uskontojohtajien seminaari, eli me käymme myöskin uskontojen välistä dialogia. Jos tätä ajattelee niin kuin sovelluttaa niin kuin tähän ajankohtaan ja tähän maailmaan nytten, niin miten se sopii siihen? Jos nyt, jos koskaan pitää nousta niin kuin ääni niin kuin usko hyvän tekemisen puolesta, sanoisin, että olemme aika lailla ajassa. Meidän tehtävähän on edistää rauhaa, ihmisten välistä vuorovaikutusta, kanssakäymistä ja semmoista niin kuin ikään kuin aitoa kohtaamista, jossa voidaan myöskin ne ongelmat käsitellä niin kuin ne kuuluu käsitellä. Eli ei tarvitse lähteä radikalisoitumaan, vaan voidaan keskustella niin kuin asioista ja päästä sitä kautta niin kuin järkevään lopputulokseen. Meillä on yli 40 keskusteluohjelmaa. Ja niitä kuvaa aika hyvin se, että siinä on hyvin paljon yhteiskunnan ja kirkon välistä keskustelua, joka on sitä arvopohjakeskustelua. Sitten meillä on paljon kulttuuriprojekteja, konsertteja, meillä on Vähätorilla mahdollisuuksien markkinat, Tuomiokirkkotorilla Kismaa-kirkko. Ja niistä 100 ohjelmasta yli 40 on keskustelua. Mikä voisi olla päätavoitteemme, niin on rauhan rakentaminen, oikeudenmukaisuuden etsiminen, ehkä vaikuttaminen siihen, että meidän päättäjät tekee oikeita arvovalintoja.